Terveisiä taas tästä Strasbourgista, jonne europarlamentti on jälleen kokoontunut täysistuntoviikolle. Ja täytyy sanoa, että nyt on haipakkaa. Vaikka eurovaaleihin on vielä pitkä aika, ne on kesäkuun alussa, laittakaa kalenteriin, kaikki menee äänestämään. Niin täällä ollaan jo täydessä vaalimodessa. Neuvottelut on ihan todella vaikeita, koska kaikki on jo siinä huumassaan yrittäytyy erottautua toisistaan ja kaikki menee hyvin vaikeaksi. Ja sitten kun meillä on se, että kokoomuksen ryhmä EPP on käytännössä vetänyt pois tukensa vihreät siirtymältä, niin monet äänestykset on tosi arvaamattomia. Tämä kevät tulee olemaan tosi tiivis. Me tullaan tänne Strasbourgiin vähän väliä, koska jos mä nyt olen pysynyt laskuissa, meillä on noin 140 lakiesitystä vielä, mitkä pitää käsitellä ennen huhtikuun loppua, jolloin meidän aikamme parlamenttina täysistuntojen suhteen loppuu. Mutta mennään niihin asioihin, joita tällä viikolla täällä on käsitelty. Meillä on ollut tosi paljon kamaa, mitä on tullut trilogeista, joka on ollut ongelmalta mennyt eteenpäin. Ehkä voi sanoa, että aika paljon teknisempää kamaa tällä viikolla, mutta yksi keskustelu, joka todella meni tunteisiin, oli Gaaza. Eli me keskustelimme Gazan tilanteesta ja se oli todella repivä se keskustelu. Näkökannat eroavat hyvin voimakkaasti toisistaan ja se todella meni tunteisiin, mutta ei kai kukaan halua, että täällä joukko robotteja näistä asioista päättäisi, vaan joukko ihmisiä, joilla on tunteita ja arvoja. Siinä on tiettyjä asioita, että jakaa se, että voidaanko nyt vaatia pysyvää tulitaukoa vai heti tulitaukoa, mitä ehtoja se tarkoittaa. Ja sitten myös tämä kahden valtion malli jakaa. Eli se, että mä itse uskon, että se on se tie kohti sitä pysyvää rauhaa, on se, että luodaan palestiinalaisvaltio, jossa palestiinalaisten oikeudet vihdoin kaikkien näiden vuosikymmenien sorron jälkeen toteutuisi, ja Israelille valtio, jossa israelilaiset saavat elää rauhassa ja turvassa. Nämä olivat tosi jakavia keskusteluja ja tästä tullaan vielä jatkamaan, mutta se tulitauko pitää saada välittömästi. Tässä konfliktissa on jo kuollut yli 20 000 ihmistä ja se, mikä tekee tästä poikkeuksellisen ja poikkeuksellisen verisen, on se, että arviolta kuolleista yli 70% on naisia ja lapsia. Ja nythän meillä on niin, että Etelä-Afrikka on tehnyt aloitteen kansainväliseen tuomioistuimeen, jotta selvitettäisiin, syyllistyykö Israel Gazassa kansanmurhaan. Mun mielestä on tärkeää, että asia selvitetään perusteellisesti. Kansanmurha juridisena käsitteenä, suomenlaisessa se on joukkotuhonta, niin se on eri asia kuin se, mitä me ehkä ihmisinä ensin ajatellaan, että kun me nähdään kamalaa julmuutta. Mutta jotta se täyttäisi juridisesti kansanmurhan määritelmän, niin pitää näyttää toteen, että on intentio, on tarkoitus, tietoinen tarkoitus hävittää kokonaan tai osittain kokonainen kansanryhmä. Nämä on niitä hirvittävimpiä rikoksia, mitä maailmassa löytyy, ja se on tärkeää selvittää. Niin Suomen kuin EUn pitäisi antaa tukensa tälle selvitykselle. Mutta se, mikä on selvää ilman yhdenkään oikeusprosessin lopputulosta, on se, että siviilien ja viattomien lasten tappaminen on yksinkertaisesti väärin, yksiselitteisesti väärin, ja se tulitauko täytyy saada aikaan saman tien. Se humanitaarinen kriisi Gazassa on aivan järkyttävä ja se pahenee päivä päivältä. Siellä on lapsia, jotka on nälänhädässä. Sen on loputtava nyt. Tätä työtä jatkamme. Meillä on toinen vapauteen ja demokratiaan liittyvä keskustelu tulossa nyt myöhemmin, ja se liittyy Unkariin ja oikeusvaltioperiaatteeseen. Meillä on ollut ongelmia Unkarin kanssa jo pitkään, koska Unkarin johtaja, itsevaltainen Viktor Orbán, on jo pitkään heikentänyt maansa oikeusvaltiokehitystä. Siellä on ollut ongelmia niin oikeuslaitoksen riippumattomuudessa, median vapaudessa, korruptioepäselvyyksissä, ja näihin me ollaan yritetty puuttua. Asiaan ei ole saatu korjausta. Me ollaan jäädytetty tietty määrä Unkarin varoja. Osan niistä komissio päätti nyt vapauttaa, kun Unkari lupasi tehdä asioita. Se ei ole siis vielä tehnyt niitä, mutta se lupasi tehdä. Ja tämä riitti komissiolle vapauttamaan näitä varoja. Olen tästä eri mieltä. Se ei ollut mun mielestä järkevä lähestymistapa, vaan varat pitäisi vapauttaa vasta sitten, kun ne vaaditut toimenpiteet on tehty. Ja nyt me ollaan seuraavassa askeleessa. Eli nyt me ollaan aloitettu prosessi, joka tähtää siihen, että meillä olisi mahdollisuus sen prosessin päässä, joka on pitkä, niin olisi mahdollisuus poistaa Unkarilta äänioikeus väliaikaisesti neuvostossa. Se on erittäin järeä toimenpide, mutta tämä tilanne vaatii EUta toimimaan, koska miten me voidaan huolehtia siitä, että EU-varoja väärinkäytetään, jos me ei olla varmoja siitä, että oikeuslaitokset on riippumattomia ja pystyy esimerkiksi korruptioepäilyksiä riippumasti ja puolueettomasti tutkimaan? Ei mitenkään.
Ja yksi asia, mikä kuuluu toimivaan oikeusvaltioon, on median vapaus, vapaa moniääninen media, mutta se ei taas kuulu EU:n toimivaltaan. Siihen me emme voi puuttua. Ja aika kuvaavaa on Etyjin vaalitarkkailijoiden näkemys Unkarin parlamenttivaaleista. He sanoivat, että mitään selvää vaalivilppiä ei ollut todistettavissa, mutta vaalit eivät olleet tasapuoliset. Tällä viitataan siihen, että kun media toistaa vallanpitäjän näkemyksiä, niin se on yksi keino hiljentää ja vaientaa oppositio ja kritiikki. Ja tämä median vapaus on nyt asia, joka on todella ajankohtainen Suomessa, kun me katsotaan, miten perussuomalaiset hyökkää Yleisradiota kohtaan. Ja sen hyökkäyksen perustelu ja sen Yleisradion budjetin leikkauksen perustelu on nimenomaan se, että heitä ei miellytä Yleisradion ohjelmasisällöt, valinnat, journalistiset näkökulmat. Ja tämä on todella vaarallinen kehityskulku, johon suomalaisten pitäisi nyt voimakkaasti reagoida ja nousta puolustamaan moniäänistä vapaata yhteiskuntaa, jossa jokaisella medialla on vapaus arvostella vallanpitäjiä niin kuin se journalistisesti perustelluksi näkee. Ja mediavapaus ei ole semmoinen, että maanantai meillä oli täysmediavapaus, sitten tapahtui joku yksittäinen asia ja tiistai meillä ei enää ole sitä. Ei, vaan se median vapaus, se kaventuu salakavalasti pienin askelein. Se raja, mikä on sopivaa, se liikkuu koko ajan. Se on juuri se, mitä Suomessa on käynyt. Poliitikot eivät määrää, mitä journalismi tuottaa. Media on syystä kutsutaan vallan vahtikoiraksi ja sitä se ei pysty olemaan, jos poliitikot yrittää leikkauspuheilla uhkaamalla tehdä hiljaiseksi. Tämä on tosi vakava asia ja mä toivon, että ihmiset ottaa sen vakavasti. Joten mä oon ollut mukana tässä vetoomuksessa, joka tähtää siihen, että voitaisiin sitten loppumetreillä Unkarilta väliaikaisesti äänioikeus evätä. Totta kai toivon sitä, että Unkarin ongelmat korjaantuisi niin, että siihen ei tarvitse mennä. Ja sehän on se, mihin tämä tähtää. Ei siihen, että rangaistaan, vaan siihen, että ongelmat saadaan korjattua, koska oikeusvaltio, se on se yhteinen arvo, mistä EU:n juhlapuheissa puhutaan. Se on se puolustamisen arvoinen asia, joka takaa meidän vapauden, joka takaa meidän lailliset toimivat yhteiskunnat. Me ollaan myös tällä viikolla vaadittu algoritmeille avoimuutta, jotta ihmiset tietäisivät, mihin ne suosittelut perustuu, mitä algoritmit meidän eteen syöttää, koska ne muokkaa meidän maailmankuvaa tosi voimakkaasti. Ja sitten me ollaan yritetty löytää keinoja, miten lentoliikenne voisi sähköistyä, eli muuttua päästöttömäksi, jotta ihmiset pääsisi matkustamaan. Valitettavasti se raportti sisälti semmoisia hölmöyksiä, jotka olisi itse asiassa käytännössä lisännyt lentopetrolilla lennettyjä lyhyitä lentoja, joten sitä ei voinut lopulta kannattaa, mutta siinä on kuitenkin hyviä avauksia sen suuntaan, että myös lentoliikenteen saralla pitää tutkia nämä sähkölentämisen mahdollisuudet. Se toinen mahdollisuus lentämisessä on uudet polttoaineet, puhtaat polttoaineet. Niitä on tällä hetkellä niin vähän, ne ovat niin kalliita, että niihin ei ole realistista mahdollisuutta vielä. Se, mikä tässä sähköisen lentämisen raportissa oli suuri heikkous, on se, että siellä ei ole lueteltu niitä muita asioita, joilla me voitaisiin heti ilman uusia teknisiä innovaatioita saada lentämisen päästöjä alaspäin. Kun otetaan bisnesluokat pois, pakataan lentokoneet täyteen ja kielletään lentokoneita lentämästä vajaalla paikkamäärällä, eli vaan täydet koneet ilmaan. Täten hiilijalanjälki per matkustaja ja lentoliikenteen päästöt sitten yleisesti laskisi jo jonkin verran. Toki se tarvii uusia ratkaisuja, mutta matkustamisen tarve ei koskaan tästä maailmasta puutu ja pitää vaan löytää se kestävä tapa tehdä se. Yksi, jolla niitä päästöjä saadaan huomattavasti alaspäin, on raideliikenneinvestoinnit isosti, jotta se on houkutteleva vaihtoehto ja mahdollinen vaihtoehto tietyn mittaisilla matkoilla. Se olisi houkuttelevampi kuin se lento. Tähän me tähdätään. Toivottavasti kaikki voi hyvin siellä Suomen lumimyräkässä. Päätän terveiseni Strasbourgista tähän.